Moi, mä näytän siltä, että mä oon itkenyt, mutta mä en oikeesti oo, mulla vaan silmissä on jotain ongelmaa. Mä en yleensä puhu täällä kauheesti niinku mistään, enkä varsinkaan tällaisesta aiheesta, mistä mä nyt aion puhua, mutta mä haluan nyt jakaa tämän, koska mä oon aika varma, että moni pystyy niinku samaistumaan tähän ajatukseen. Ehkä. Eli mä siis tilasin housut, jotka on niinku mun kokoa, samaa kokoa, mitä mä aina ostan ja mitä koko mun housut yleensä on. Sitten ne housut tuli ja mä tietenkin sovitin niitä ja ne oli liian pienet, ne niinku puristi mua vyötäröltä. Ja mulla on siis ollut aika paljon ongelmia mun niinku kropan hyväksymisen kanssa ja itsetunnon kanssa ja kaiken tollasen kanssa, mutta nyt mulla on niinku ollut jonkun aikaa tosi hyvä olla ja mä en oo ajatellut niitä asioita niinku läheskään niin paljon, että mä oon ollut tosi fine itteni kanssa. Mutta nämä fucking housut. Sitten mä aloin niinku jonkun viikon ajan vaan niinku alitajuisesti ajattelemaan sitä, että mun pitää mahtua niihin housuihin, että mitä tää on, koska ne on mun koko ne housut, niin mun pitää mahtua niihin tietenkin. Mut sit jossain kohtaa mä oon silleen, hetkinen, Ella, mitä? Tai niinku vaatteiden pitää mahtua sulle, ei sun niihin vaatteisiin. Tai niinku kuulostaa niin tyhmältä, mä annoin niinku housujen päättää, että miltä musta tuntuu. Housujen. Eli tarinan opetus on nyt ehkä se, että älä anna kenenkään, varsinkaan housujen, pilata sun itsevarmuutta ja määrittää sun arvoa, koska, niin, kiitos, olen saarnannut.